Tervetuloa seuraamaan, kun minä, Jussi ja Pekka sukelletaan Minecraftin ihmeelliseen maailmaan. Joo, tosiaan katselijat, tervetuloa vaan minunkin puolestani. Pekka, taisit juuri valahtaa Matrixin loukkuun. Alex, mitä kummaa se Matrix merkitsee? Mitä sigmaa, Pekka, miten olet missannut tämän informaation? Stubbi, sanasi soljuvat ohi kuin tuuli korvistani. Tämähän on täyttä hepreaa. Ei se mitään hepreaa ole, vaan brainrottia. Rottia, Alex, ainoa rotta, kenet näen täällä, on Jussi. Voi hyvänen aika, Jussi, mitä sä rakennat? No, ajattelin vain koristaa maailmaamme hieman tällaisella taideteoksella. Ystävät rakkaat, Stubbi ja Jussi, on myönnettävä, että on tullut kaiholla muisteltua näitä hetkiämme. Ei tässä aivan suotta haikeus ole iskenyt. Voi veljet, nyt se on seonnut täysin. Pekka, sun puheet on yhtä solmussa kuin sun politiikkakin. Joo, sori Peksi, mut pakko kyllä agriaa Jussin kanssa. Mikä tämä kammottava ilmeentymä viherkasviviljelmieni vierellä on? Voi pahus Pekka. Sinun on ilmeisesti täytynyt löytää rakentamani hartaasti vartioitu poliittisten vankien vankilalinnake. Jussi, voitko selittää, mitä Greta Thunberg tekee oikein telkien takana? Jussi, miksi myös minä olen täällä? Pojat, tää ei ole sitä, miltä näyttää. Voin selittää kaiken. Jussi jäi rysän päältä pahemmin kiinni kuin Mika Lintilä WhatsApp-viesteistään. Mikä tää junarata on? Voi hiivatti Jussi, älä vain sano, että olet suostunut siihen Petterin Turun junahankkeeseen. Pekka, mitä ikinä teetkin, älä hyppää siihen vaunuun. Olisit aiemmin varoittanut, nyt on jo myöhäistä rypistää. No ei siinä periaatteessa muuten mitään, mutta homma on vielä vähän vaiheessa. Jussi, minne tää oikein vie minut? Pianhan ton näet, Pekka. Totuus tulee aina päivän valoon. No mutta jopas jotakin, tämähän näyttää oikeasti hienolta. Katsos, Pekka, olen rakentanut muuria pitääkseni kaikki creeperit ja pillagerit rajan toisella puolen. No voi rähmä, olis pitänyt arvata, että nämä ovat taas jotain Jussin juonia. No äläs nyt, Alex, älä heitä kirvestä kaivoon ennen kuin olet edes nähnyt tämän. Tässä todellisesti on jotain kukoistavan innovatiivista. No kyllä heitän. Heitän vaikka sen kannenkin perään. Jussi oli täysin oikeassa. Pekka tosissaan on menettänyt järkensä. Miten niin, Stubbi? Nythän se vasta järkiinsä on tullut. On silti myönnettävä, Jussi, että ei tällä vielä Roomaa rakenneta. Tää on enemmänkin niin kuin puolivalmis mosaiikki. Joo, mutta toimii silti jo nyt paremmin kuin EU:n rajavalvonta. Jussi, miksi sinun pitää aina pilata meidän kauniit hetkemme tuollaisilla kuvottavilla sanavalinnoilla? Pekka, onko aina nostettava se marttyyrikortti esiin? Olen kuin yksinään kuun ylle virittynyt varjo, ympärilläni vain vastauksen kaiut, vaikka viisaus ja oikeus sydämessäni asuvat. Mikä mahtaa olla tämän vastapäisen rakennuksen virka? Se on HIV, eli Helsingin immigranttivirasto. No anyways, pojat, tuossa olette valmiit jo jättämään Jussin rajaseututyöt taakse. Tulkaahan katsomaan, mitä minä sain aikaa sillä välin, kun te viihdyitte muurihommissa. Oi, Alex, intoa puhkuen, odotan näkeväni, mitä oletkaan keksinyt. Pekka, samanaikaisesti minua kaivertaa tuo ehtymätön innostuneisuutesi, mutta tavallaan myös kadehdin sitä. Tämäpäs oli odottamaton kunnianilmaus. Nöyrät kiitokset tästä sydämellisestä huomionosoituksesta. No niin, Alex, mitäs rakennelmaa tässä nyt sitten ihastellaan? Selvähän se on, että presidentinlinnahan se siinä loistaa. Näyttää siltä, että olette saattaneet tehdä jonkinlaista remonttia. Ajateltiin tuossa vaimon kanssa, että tuli jo tarpeeksi laitettua talonpoikain hynkkyä siihen pressan virka-asunnon korjaukseen. Ja mä tulin sitten kuitenkin lopulta toisiin aatoksiin ja ajattelin presidentinlinnankin kaipaavan pientä pintaremonttia. Millaista vaikutelmaa lopputulos teissä herättää? Hyvältä näyttää, vaikka ehkä onkin hieman ylenpalttisen säihkeä omaan makuuni. Stubbi, sokea Erkkikin sokaistuisi tuosta timanttien määrästä. Timanteista puheen ollen, oletteko sattuneet kuulemaan sitä Mirellan timanteista kertovaa kappaletta? Se on todella mainio. Pekka, pitäydytäänpä nyt siinä itse asiassa. Kyllä, Pekka, olen kuullut sen. Kerrassaan upea teos. Oletko sinä puolestaan kuullut sen luottamuskappaleen? Kyllä, Jussi. Itse asiassa kappale on veljenpoikani Lauri Haaviston käsialaa. Hei, Stubbi, tähän pressantalon viereen hän sopisi mainiosti vielä sellainen avara pihamaa. Pekkahan voisi tehdä sinne vaikka sellaisen monikulttuurisen kasvihuoneen. Kuulkaas, hyvät herrat, minulla olisi ehdotus. No Peksi, annappa kuulua. Miten olisi, jos löysimme viisaat päämme yhteen ja pistäisimme pystyyn kokonaisen kylän? Ei hassumpi ehdotus, Peksi. Mä oon messissä. Entäpäs mitäs meidän pohdiskeleva professori tuumaa tästä ajatuksesta? Aivan paska idea. Jussi, voisitko hieman hillitä tuota synkkyyttäsi?
lähtisit sinäkin vihdoin rakentamaan jotain, joka ei heti hajoa käsiin. Haluatko sä, Pekka, että mä annan sulle 3 pointtia? Miksi en lähde mukaan epätoivoiseen kylärakennusprojektiin? Ei, Jussi, sä et voi käyttää tota. Tuo on minun sanontani. Jussi, suostuisit nyt edes minun mielikseni. No, jos nyt tämän kerran sitten, mutta Pekka, vastineeksi sinä lupaat sitten ensi kerralla suostua minun tahtooni. No jopas jotakin. Jussi, tämä sinun verraton heittäytymisesi lämmittää mieltä kuin talvinuotio pakkasillassa. Mitäs sanotte, laitetaanko tuumasta toimeen ja aletaan rakentamaan? Vai tarvitaanko vielä erillistä strategiapalaveria? Minä voin vaikka hoitaa globaalin kauppareitin tänne meidän kylään. Muurini kaipaa vielä viimeistelyä. Taidan palata sen pariin. Ei, Jussi. Nyt käytämme kaikki yhteiset resurssit tavoittaaksemme mahdollisimman suuren yhteisen hyvän. Pekka, alatko sinä ryttyilemään mulle? Satun muutenkin olemaan sinua lahjakkaampi rakentamaan. Voitaisiinko sopia, että rakennamme tämän kylän solidaarisuuden hengessä ilman, että yksi pelaaja yrittää dominoida koko karttaa? Jussi, en oikein arvosta tällaista kilpailuhenkistä lähestymistapaa. Ja voitaisiinko keskittyä siihen, miten teemme tästä projektista parhaan mahdollisen yhdessä? No, me tarvitaan ainakin joku pääkatu, jossa ekokapinalliset voivat tuhlata omaa sekä yhteiskunnan aikaa. Jussi, mahdatko sinä tarkoittaa elokapinaa? Joo, Pekka, juuri niitä betoniviidakon ilmastovartioita. Jussi, voisitko millään puhua minun kavereistani hieman ystävällissävytteisemmin? Ja taas se samainen uhriutumisen melske jatkuu. Nyt minä kyllä lähden takaisin rakkaan muurini pariin. Eiköhän jätetä ne muurit rakentamatta. Pidetään portit avoinna ja annetaan kaikkien tulla vapaasti rakentamaan yhdessä jotain parempaa. Loistava kompromissi. Rakennetaan portit, mutta pidetään ne koko ajan auki. Stuppi, ei tämä mikään muumilaakso ole. Niin, Jussi, mutta et sinäkään mikään poliisimestari ole. Enemmänkin hattivatti. Kalpea, laiha ja enää muutamia hiuksia jäljellä. Pekka, sentään minua ei voi verrata muumimammaan. Pitäisköhän tänne rakentaa joku valtava köysi? Voisitte sitten kokoomuksen kanssa leikata sitä aivan vapaasti niin paljon kuin haluatte. Pekka, sinä varmaan uskot vieläkin, että sateenkaaren päästä löytyy kultaa, mutta oikeasti sieltä löytyykin vain sinä itse. Kiitos aivan älyttömän paljon 10 000 tilaajasta. Jos tällainen kontentti kiinnostaa, voit osoittaa sen tykkäämällä videosta, tilaamalla kanavan ja laittamalla Fortniteissa Creator-koodin käyttöön. Mikään ei ole kuitenkaan pakollista ja kaikki on täysin vapaaehtoista. Kiitos, että katsoit videon.